Okei, elikkä tervetuloa Minecraftiin Mr. Datarin tapaan. Laitetaan vähän tosta ääntä. Noin. Elikkä no, ekana tää pyytää tästä maailman nimeä. Laitetaan sen nimeksi vaikka video talo 1. En ole kauhean nopea kirjoittaa, mutta sen video. Noin. Se laitetaan vaikka 3. Noin. Ja luo uusi maailma. Näin. Elikkä Minecraftilla no niinku etsii timanttia ja no tappaa niin endi, joita sitten pitää netheriä. No niin, elikkä tää on nyt se peli. Mulle tuli joku nyt vähän kusee. Noin. Näinkäs muu aika kun hakkaa puuta. Keksikäs mitään puheenjohtajaa. No. Sit kun on 16, niin sit on tarpeeksi puuta ainakin mun mielestä. Saa just stäkillisen tarpeen. Noin. Otetaan tämä puu, niin sit taitaa riittää. Ihan aika paska, kun niin tässä 1.2.4 tuli, että niin, tätä puuta pystyy niin, eri puun, niin tulee eri värissä. Ihan surkea juttu. Ehkä olisi voinut maalaa sitä puuta, mutta en mä tiedä. En mä sit varmaan oikeesti. Passua. Eksaista huomiota kiinnittää. Hei. Tiedä miksi tää mun Minecrafti jaatuu. Se on edes huolesta. Ihme juttu. Tuonnehan mä voisin vaikka tehdä. Hehe. Niitä ovella paikka. Siinä on sitten hiiltäkin. Nyt löytyy heti parempi paikka täältä. Olisiko vaikka tähän?